ostin hyvinvoinnin verkkokaupasta. Ekana mun lemppari kollageeni. Vadelman makuinen. Seuraavaksi Together Health vitamiinit. Tämä on Women's naisten vitamiinit. Tämä on mun ehkä jo 10. pakkaus. Ja sitten Vadelman lehtitee. Myös mun suosikki. Raikas yrttitee, joka sisältää paljon C-vitamiinia. 3 pakkausta. Tämä on teepuöljy, mun lempparituote ja auttaa superhyvin esimerkiksi akneen hoidossa. Sitten vegaanipähkinä. Rakastan vaan. Ja vielä yksi terveellinen herkkutuote. Tämä on kokostoffee. Super ihana teen tai kahvinkera. Ja tämä on uutuustuote. Clipperin kahvin korvike, joka sisältää ohra, sikuri, ruis, viikuna ja kuoran.